Kuismaa! Kuvaatte? Joo. Olemme saaneet todistettua tosi hyvin edellä mainitun väkivallan teon. Olemme todistaneet suurta väkivallan osoitusta eräälle henkilölle, joka sattuu olemaan juuri äänessä. Väkivaltaa, mutta onneksi se aivan se video. Ai. Meillä on todisteet näitä vastaan. Me voimme haastaa teidät oikeuteen. Ei täis naalla. Ai. Kiitos, Heikka. Nyt kärsit vielä enemmän. Niin kuin Sofia tekee syyllistä. Sofia! Syyllistä. Mitä se teki? Niin, kertokaa nyt mitä tapahtui Kutosella. Kertokaa. Sofia otti Kutosen leikkaamista. Niin kerro. Niin kerro. Otti siis harjan ja löi sillä. Henkilökohtaiselle alueelle. Se on rääsynyt mulle. Jossa ei ole mitään. Niin se on kyllä totta. On siellä jostain, mutta ei välttämättä. Ei välttämättä sinun. Kuka kohtaa? Joo, tämä on olla erikoinen laihe. Ja esittelen teille tämän uuden laihe. Tämä olla uuden aikainen tiski, ei kun pispilä. Onko? Tästä kun pyöräytetään, kato. Ai saatana. Tää olla väkivaltainen. Tää koko nauha pitäisi tuhota vai? Se pitää tuhota todella tarkasti. Siitä ei saa jäädä mitään maailman toi. Minä otan tämän ja pora. Kuvaajaa yritettiin murrata. Kesäloma. Kuisma on poistunut studiosta. Niin, Tinttu jatkaa. No onko Tinttu? Tää pöytä on kulhon pohja. Siinä on vaikka jotain kermavaahtoa. Tää kun tälleen pyörittää. Niin kyllä tulo hyvät kermavaahtoa. Kyllä hyvin vaan. Oi perkele, tää on ihan paska. Minkä takia pitää mainostaa tämmöstä jonkin on laittaa? No Tinttu, onko sinulla elämäntarinoita, niin kuin jotain hupaisia storeja, mitä pystyisit niille kertomaan? Kuten näin leirikoulu. Kommellukset. Ei minä en ole Kerro. Siis minä olen hänet tuntenut siis päiväkodista. Minä olen siis päiväkodista asti joutunut sitä kärsimään, että eikö se ole jo aika paljon, että Kyllä. loput saatettiin. Ihmetellä miten tiaisesta tuli huomaa. Nyt ei Sama. Kaikki huomaa lentokoneelle löytyvää WC:tä. Hän käyttää voimakasta propellia ja hoitelee lentokoneen. Isku on suunniteltu eikä FBI tykännyt siitä. FBI saapuu, he vievät hänet ja vie hänet hirteen, siihen loppui hönkintarina. Niin, arvoisat television kanssa. Seuratkaamme nyt semmonen. Mitä jos nousee... Ei mene sinne, tää on ihan paska, ei tälle tule mitään. Ei mene sinne, tää on... Sitten me mainostamme tämmöstä uutta... Mikä tää on? Kovalevyasema. Kattokaa tästä kun pyörittää, niin... Tietää ja tuhannesti tietoa. Oi, tää on ihan paska, tää on rikki kaikille. Tässä on syntetisaattori eli syntikka. Tästä kun painaa tästä, niin pitäisi kuulua ääni, mutta tämä on rikki, eli tätä ei kannata ostaa, koska tästä ei kuulu ääntä. Ei. Joo, tää on siis ihan paskalaite. Nää ei toimi, tätäkään ei kuulu nyt yhtään mitään tähän. No ei tietenkään, koska se ei ole seinässä. No ei se kuulu, vaikka se ei ole seinässä. Kato, sopita tätä on seinä, niin se on sinne seinässä, ei kuulu mitään. Otetaanpa tästä vaikka tällainen tuoteluettelo. Tuotelue. 2006-2007. Ottakaa tämä syntetisaattori pois mun silmistä.
ohjaaja käy nappaamassa ne. Hyvä. Nyt mä on Ostos.tv:n tuoteluettelohetki. Me luemme kaikki täältä tuoteluettelosta, kaikki asiat, ja minä sitten kommentoin, tekeekö niillä. Täällä on tämmöisiä juottimia. Eli tietääkö katsojat, mikä on juoti? Juoti on semmonen juotin juttu. Ota. Juoti on semmonen, että sillä juotetaan. Siis juotetaan siis ihmisiä, vaikka juotetaan tälleensä. Kluk, tää on juottamista. Nyt pyörii. Uusi tuote. Uusi tuote. Ostakaa nyt hyvät ihmiset Kouluelektroniikka Oyn tuotekuvasto. Tämä kun pitää maksaa 10 euroa. Aika kallis kuva. Niin, 10 eurolla suotte tämän omaksi. Ja sitten siellä on kaikenlaisia tarvikkeita, joita suottaa tarvita koulumaailmassa. Siis tämä on Siis voitko kuvailla vähän tuota luetteloa? Siellä on kuule saranasta ja juottimesta ja passoelementistä ja kaasusteletistä ja näyttiä. Siellä on kaikkea, mitä voi koulussa tarvita. Siellä on patterilatureita, on kännykän latureita, tupakan sytyttyjohtoja ja... Mihin koulussa tupakan sytyttintä tarvitaan? Vaikka kännykän lattaamiseen. T6 avaimia, ne on hinta 6 euroa, ostakaa niitä. Niitä voi käyttää myös muualla kuin koulussa. Joustava hauveleuka mittapää. Oi ihana, ostakaa tämmönen. Sitten on käynnistyskaapeleita, mittajohtoja, 4-osainen jatkojohtokakkaa sillä ja ylijännitesuojalla. Ja ostakaa hyvät ihmiset, te tarvitsitte näitä tavaroita kaikkia mitä te täällä. Seuraavaksi me mainostamme tätä matikan kirja Viidä. Tää on 7-luokan kirja, tää on siis hyvin. Tässä on ensimmäisellä sivulla eräs mikä pitää opetella ulkoa. Zombie. Se pitää osata, tää koko sivun kaikki numerot olisi hyvä osata ulkoa. Jos tämä on ossa, niin 10 matikasta. Siis tämä on siis erinomainen kirja. Kyllä matikan 10 saa vähän vähemmälläkin, kun että opettelee kaikki No mikä? Desimaalit. No. Tiesitkö sitä, Tinttu? Siellä on kuule laskuja monenmoisia. Tää on vissiin, onko tää teoriakin? Eikö tää on ihan tehtäväkin. Täällä on teorioita tehtävät samassa. Ei mitään ylimääräisiä teoriakirjoja. Tämä on siis nykyajan ihmelapsi. Tämä kirja. Ostakaa hyvät opettajat ja koululaiset näitä kirjoja, niin te opitte matematiikkaa. Sitten Saimaan luontovihkoon. Tämä on tämmönen esite. Sisään. Tulkaa hyvät ystävät. Nyt me mainostamme Kemia 3 kirjaa. Tää on siis hyvin ihmeellinen. Täällä on kaikki reaktiot, kurssi 4, kemiallinen tasapaino. Siis tämä on siis kaikki mitä yläkoululainen oppilas tarvitsee. Ostakaa nyt ihmeellinen tämmöinen näppäimistö. Minkä mallinen se on? Tää on vuodelta 86. Mutta minkä valmistajan? Olivetti. En tuossa lukee, katsokaa katselijat tuosta. Olivetti, ostakaa Olivetti näppäin. Siis tämä on niin yksinkertaisesti toimiva. Tämän kun törkkäätte tämän johon tietokoneeseen, niin silloin alkaa tekstiä luistua. Ja kaupan päälle saatte, missä se on sellaisiin palanen. Ei kun tämmösi hiirimaton. Ja tää korjausla. Ja kato, tuolla maassa ei ottaa. Mikä siinä on? Avaimet saa pyörän oman avaimen perään. Tää on vissiin do not duplicate IBM. Tää on tietokoneen avain. Ja ilmapallo. Saatte kaupan päälle lapsille. Näyttäkäähän meille miten ilmapallo puhalletaan. Ei, tässä saattaa olla pasilleja. Eli bakteereita, eli pöpöjä. Kenen tämä avain on, sitten ottaa takaisin sen, en tarvitse sitä enää. Hei, mainostuokiomme päättynyt. Nyt seuraava. Hyvää iltaa. Nyt me lähdemme katsomaan salattuja eläimiä. Hei. Hyvää kauniita ja rohkeita. Hyvää yötä.